Kiitos Jumalalle, sehän oli väkevätä meininkiä. Ja sanoma mitä mahtavin. Ja koko tässä iltahetkessä on aivan niin kuin käsin kosketeltava Jumalan rakkaus. Kyllä puhutteli vahvasti tuo Katrin tapaus. Todella vahvasti. Ja entisenä koulutyöntekijänä vielä enemmän. Mäkin olen ollut koulutyössä täällä Keski-Suomessa runsaan 5 vuoden ajan. Kyllä meni lahjasi arvokkaaseen paikkaan. Se meni mehevään peltoon, niin kuin minäkin sinne lahjeni laitoin, Itämään. Todella arvokas työ, koulutyö. Ja katsellaan vähän tätä Jumalan rakkautta vielä tässä loppuhetkissä. Ja saisinko pyytää sinua hetkeksi nousemaan kuuntelemaan Jumalan sanan 2 kohtaa. Ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä. Ensimmäinen Johanneksen kirje, sieltä 4. luku ja jakeet 9 ja 10. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Rukoillaan vielä yhdessä. Isä Jumala, sinä rakastat meitä. Herra Jeesus, sinä rakastat meitä. Olet vuodattanut rakkautesi pyhän hengen kautta meidän sydämimme ja me kiitämme siitä, että todistat tästä rakkaudesta, elävän Jumalan pojan rakkaudesta meitä kohtaan tänä iltana loppuun saakka ja me ylistäen palvoen jäämme sinun eteesi, rakas Jeesus, ihmeellisessä nimessäsi. Amen. Istukaa vain vielä, olkaa hyvät. Tässä sanotaan rakkaus, Jumalan rakkaus, hänen pojassaan, että me eläisimme. Ai että tuo tapaus, Katrin tapaus, että me eläisimme. Jumala on täydellinen rakkaus ja jos me ajatellaan tuloamme hänen luoksensa vaivoissamme, jos ajatellaan, että Jumala on tällainen suuri lääkäri, me menemme hänen eteensä ja valittelemme vaivojamme niin kuin meillä niitä on. Tai jos me menemme lääkäriin, niin meillä on joku syy, miksi me menemme lääkärin vastaanotolle, että me valittelemme vaivojamme. Ja ajattelen nyt Jumalaa tällaisena rakkauden lääkärinä ja sä menet valittelemaan hänelle vaivojasi, niin kuin tuo Katrin vaiva. Sehän oli synnin tulosta. Ei se ollut hänen oma syntinsä, vaan häntä kohtaan tehdyt synnit oli särkenyt hänet. Mutta siellä oli synti taustana. Hän oli jätetty, hylätty. Ja meillä elämässä on synnin aiheuttamia haavoja täällä meidän sisällä. Ne on joko niin, että meitä vastaan on joku tehnyt syntiä, tai me olemme tehneet syntiä, mutta kyllä se ihmiselämän kurjuuden vaiva ja juuri, niin kyllä se kiteytyy tuohon yhteen sanaan, synti, ja se aiheuttaa sieluun kauheata rääkkääntymistä, hajaantumista, tunne-elämän vammoja ja ajatusmaailman hairahtumista ja monenlaista kipua ja elämän tarkoituksettomuutta, elämän kipua ja elämäisestä tulee semmoinen selviytyminen ja toivottomuuden näköalat, niin kuin täällä Katrilla. Eihän hänellä ollut mitään toivoa. Mutta ajattelen Jumalaa tällaisena lääkärinä, että kun menemme valittamaan hänelle vaivojamme, niin hän kuuntelee ja sitten hän määrää lääkityksen. Ja hän määrää lääkityksen ja hän määrää lääkityksesi on tässä. Se on rakkaus.
Me ollaan ihmisinä heikkoja ja vaivan alaisia ja turmeltuneita ja siksi rikkiä Jumalan kirkkautta vailla. Se, kuinka me voitamme vaivan alaisuutemme ja kaiken tuon pahuuden, joka ihmiskunnan keskellä on, niin se tapa, millä me sen voitamme, on Jumalan rakkaus. Se on ainoa tie voittaa paha. Se on ainoa tie voittaa paha omassa sisimmässä tai lähimmäisen sisimmässä koko ihmiskunnassa. Ja Jumala määrää sitten lääkityksen ja sanoo, että minä määrään sinulle lääkitykseksi rakkautta. Ole ystävällinen ja mene tuonne minun poikani luokse, että hän hoitaa homman. Siellä on Jumalan rakkaus ilmestyneenä hänen pojassa. Ajattele, miten ihana lääkitys. Kyllä mielellään mä menen tällaisen lääkärin luokse, joka sanoo, että Juha, minä määrään sinulle rakkauden lääkkeen. Ole ystävällinen ja mene minun poikani luokse. Hän hoitaa. Hänellä on tuo lääke. Jumalan rakkaus. Tie on auki Jumalan luokse ihan hänen kohtaamiseensa saakka. Niin että voi kokea, kuinka Jumalan rakkaus vuotaa tänne sydämeen ja sisimpään. Vaikka mä olen nyt kohta 40 vuotta ollut uskossa, niin en ole unohtanut tähänkään päivään mennessä sitä elävän Jeesuksen kohtaamista Espanjassa vuonna 1979 jouluna. Kun ensimmäistä kertaa elämässäni kohtasin Jeesuksen persoonallisella tavalla, niin kuin sanotaan kasvoista kasvoihin, vaikka fyysisillä silmilläni en nähnyt mitään. En omia käsiäni voinut painaa hänen kasvoihinsa, enkä omaa sydäntäni, fyysistä sydäntäni hänen sydäntänsä vastaan. Mutta niin totta totisesti hän oli siinä edessäni ilmielävä Jeesus. Ja sillä salaperäisellä tavalla hän tulikin tänne mun sydämeeni sisälle. Ja se on tuo Jumalan kohtaaminen, kun elävä Jeesus tulee sydämeen. Ja tuo ehtoja asettamaton, pyyteetön Jumalan rakkaus vuotaa. Siitä tulee elävä kohtaaminen. Omaan tuntoon saakka saa kokea, että kaikki minun syntini ovat anteeksi annetut. Ja sitten Jumalan rauha tulee sydämeen ja vuotaa sinne, niin kuin mä muistan vieläkin tänä päivänä, kun tuo Jumalan kohtaaminen tapahtui ja kohtasin Jeesuksen ja hänen rauhansa tuli tänne mun sydämeen, niin mä muistan ajatellen, että saas nähdä, jääkö tämä rauha. Mä olen täällä sisällä salassa polvillani tätä lattia vasten, tätä lavaa vasten, kun mä sanoin, että se on syventynyt vaan. Voi miten Jumala rakastaa meitä. Tässä Raamatun kohdassa, joka me luettiin, niin siellä oli paitsi Jumalan rakkaus ja hänen poikansa, ja että me eläisimme. Ei, että kukaan ottaisi henkeänsä itseltään fyysisesti, vaan hän saisi elää tätä ajallista elämää, eikä pelkästään tätä ajallista elämää, vaan että hän eläisi ikuisesti. Iankaikkista elämää Jeesuksen yhteydessä. Niin tässä vielä jatkettiin ja sanottiin näin, että rakkaus on siinä, että hän rakasti. Se tulee niin moneen kertaan, että hän rakasti, että hän rakasti. Ja sitten sanotaan näin, lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Siellä on Jumalan rakkaus hänen pojassaan ja sitten siinä on syntien sovitus. Ja tämä Jumalan rakkaus ilmenee juuri tässä, että hän tämän synnin aiheuttaman hirvittävän pahuuden tuomitsi pojassaan. Jumalan rakkaus voitti synnin sillä tavalla, että hän omalla kuolemallaan kuoli meille kuuluneen kuoleman meidän edestämme ja meidän sijastamme. Ja siihen kuolemaan liittyneen rankaisun kärsi meidän edestämme ristillä. On tärkeää ymmärtää, että synti repii nyt ajassa.
Ja siksi Jumala sääli ja rakastaa ihmistä. Hän haluaa ihmisen ehjäksi ja kokonaiseksi, mutta synti raastaa ajanrajan tuolla puolella, ellei sitä ole ajassa saatu anteeksi. Jeesus otti ruumiiseensa meidän syntimme. Hän kantoi ne ristin puulle ja hänet lävistettiin ristillä ja siinä samassa hän otti päällensä meille kuuluneen rankaisu meidän synneistämme, joka oli kuolema. Jumalan viha syntiä kohtaan, sinua hän rakastaa, mutta Jumalan viha syntiä kohtaan kohtasi ristillä Jeesusta. Raamattu sanoo näin, että Jumala tuomitsi Jeesuksen ruumiissa synnin. Eli synti sai rankaisunsa Jeesuksen uhri kuolemassa. Se on hirvittävä asia tuo iankaikkinen kuolema ja ero Jumalasta, joutuminen kadotetuksi. Se on hirvittävä. Se on Jumalan hirvittävä viha syntiä kohtaan, ei sinua, vaan syntiä kohtaan. Mutta jos synti riippuu sinussa kiinni, niin se sama viha kohdentuu sinuunkin. Siksi sinun on pakko, sinun on pakko saada syntisi anteeksi tänään. Sinun täytyy saada syntisi anteeksi. Voi kun mä haluaisin huutaa tämän koko maailmaa. Ja Jumala on taannut tuon anteeksi antamuksen Jumalan pojassa, joka levitti kätensä ristille ja sanoi, tulkaa kaikki minun luokseni. Tulkaa kaikki. Ei ole ihanampaa elämää, kun ihminen Jumalan kuvaksi luotu saa kokea, että hänet pestään puhtaaksi kaikista pahoista ajatuksista ja saastaisuuksista ja omantunnon vaivoista, synnin raastavista kivuista. Ja hän kokee ehtoja asettamattoman hyväksynä, alkaa parantua kaikista yljetyksi tulemisen tunteista, yksin jätetyksi tulemisen tunteista, unohdetuksi jätetyksi tulemisen tunteista, kaikista tunteista, kukaan ei ikinä ole rakastanut minua. Rakastaako minua kukaan? Kyllä rakastaa! Hänen nimensä on Jeesus. Oi Jeesus rakastaa. Hän rakastaa syntiemme sovitukseksi. Se sielu, joka syntiä tekee, sen on kuoltava. Ja Jeesus otti kuoleman päälle. Ja hän uhrasi verensä, kärsimysverensä, ja Raamattu sanoi, hän vei sen taivaaseen. Hänellä oli jotain uhrattavaa. Hän oli itse puhdasta, hän toi uhrinsa meidän edestämme ja vei viattoman verensä Jumalan eteen. Temppeli Jumalan palveluksessa viattoman eläimen veri vuodatettiin ja se viattoman eläimen veri vietiin sitten armoistumelle, joka kuvaa Jumalan valtaistuinta taivaassa. Se oli vanhan testamentin temppeli Jumalan palvelusta. Syyllinen mies tuli uhrilammasta tuoden papin eteen ja pappi tutki, ei miestä vaan uhrilahjan, onko se viaton uhrieläin. Ja kun se oli uhrieläin viaton, niin se uhratti ja sen veri vietiin sitten sen syyllisen miehen edestä kuolemaan. Miehen olisi pitänyt kuolla, mutta viaton uhrieläin kuolee viallisen miehen syyllisyyden tähden ja ottaa päälleen tuo viallisen miehen syyllisyyden. Kuolee hänen kuolemansa pois ja hänen veri, tuo elämän veri viedään sinne armoistumen eteen merkiksi, joku kuoli. Ja aina kun joku on kuollut, niin joku on saanut anteeksi. Ja Jumalan pojan veri vietiin taivaaseen. Isä Jumala kaikessa pyhyydessään silmiensä peljättävällä kirkkaudellaan katsoo Jumalan pojan pyhään vereen ja näkee sen taivaassa valtakunnan salissa. Ja siinä kaikuu huuto, se on täytetty. Halleluja. Voi ette usko mitä mä näin. Huhhuh. Voi mitä valtava voima, valtaistuin salissa on veressä, karitsan veressä, joka uurattiin sinun tähtesi ja sijastasi edestäsi. Sinä, joka olet viallinen ja syyllinen ja syntiä tehnyt,
ja sinun pitäisi kuolla ja sinun veresi pitäisi vaatia sinulta. Sen sijaan Jumalan poika astui kuolemaan, kuoli edestäsi ja vei elävänä ylösnouseena verensä taivaaseen. Jumalan pojan veri on siellä puuvaltaistuinsalissa. Isä näkee sinut, joka olet syntiä tehnyt, sinun pitäisi kuolla. Poika sanoo, minä olen vaelluskauhus, hänen edestänsä katso minun vereni, joku ehti jo kuolla, hän on vapaa. Halleluja. Voi valtavaa, mikä sanoma. Sanotko syvää huokaukset, kiitos Jumala. Jeesus elää. Sen takia kaikki saavat tulla. Ei ole parempaa. Ei ole suloisempaa kuin saada tulla Jeesus tietä elävän Jumalan luokse. Minä itken Jumala hengen itkua en omaani. Minä itken, kun mä sanon, tule Jeesuksen luokse. Minä en itke omaa kipuani, vaan minä itken hengen kipua, kun mä itkettää. Sun on pakko tulla tänä iltana. Sun on pakko tulla tänä iltana. Sun täytyy tulla Jeesuksen luokse hänen verellänsä viivottamiaksi. Älä pelleile enää, voi ystävä, kun mä itken sun puolta. En minä omaa itkuan itke, vaan pyhän hengen itkua sun täytyy tulla tänään Jeesuksen luo. Sun täytyy tulla. Sun täytyy, oi kaikkien on saatava syntinsä anteeksi, älä pelleile, voi. Mä oikein koelut, sinä Jumalan kansakin kansana, älä pelleile. Älä Jumalan kansa, Jumalan kansana pelleile. Veden viimonta on voimassa. Oi, että mä itken sun takia. Jeesus rakastaa sua. Anna tuo ihan kaikkinen sielusi tulee pestyksi, puhtaaksi. Oi, ihan viattomalla karitsan vedellä.